Terve. Jos tästä tämän illan harjoituksesta olisi tehnyt videon ja muistanut edes joka toisen sanan kiroilla, niin sehän olisi tuottanut varmaan tuhansia euroja, mutta kun ei. Kyse siis nosturi-ylettimen letkutuksesta. Nosturissahan ei ole mitään vikkaa, koska siinä lukkoo kesla, mutta letkun pahalaiset silloin tällöin antautuu. Ja nyt ylettimen letkua lähdin siis vetämään tuosta pois naru kiinnitettynä vanhaan letkuun, että saadaan uusi sitten herkästi tulemaan tilalle. Ja tuossa keskivaiheella niin kun joku pidätti ja sitten rupesin katselemaan tätä koteloa, mistä sinne nyt ylipäänsä mitään näkeekään, niin siis käsittämätön juttu, mutta kuitenkin näin, eli niin täällä loppupäässä kuin alkupäässä sisempi on sisempi ja ulompi on ulompi, mutta tuolla välillä ne menee ristiin. Hehe. Siis koko näiden letkujen käyttön ajan, niin ne on hieroneet toisiaan tuolla kotelossa aina, kun yletintä on käytetty. Ja siitä kuitenkin jokunen vuosi on, kun nämä letkut on viimeksi vaihdettu. Eikä se hauskuus siihen loppunut, siis sillä piti sitten tuolla kotelossa niin tätä narua saada pyöräytettyä sen toisen letkun ympäri, että nyt se toinen uusi letku sitten tuli oikein. Ja nyt ne siellä on niin kuin pitää, mutta joskus pitää mennä näin vaikeamman kautta.